Terve. Tätä hetkeä mä oon odottanut oikeasti kuin kuuta nousevaa. Mulla on 8 vuotta siitä viimeksi, kun mä ostin uuden MacBook Pro. Se on palvelu hienosti, mutta nyt oli aika päivittää uuteen ja se on tässä. Hiljattain julkaistu MacBook Pron uusin malli. Unboxataan tää. Sen jälkeen mä käytän tätä viikon. Editoin tähän samaan videoon, että miltä tämän käyttö oikeasti tuntui. Mä en ole mikään tietokonenörtti, enkä todellakaan tiedä näistä spekseistä niin paljon, mutta mä laitan niitä tähän videoon teille. Katsotaan vähän, mitä tämä pitää sisällään, miltä tämä tuntuu tämmöisessä normaali käytössä. Mä editoin jonkin verran videoita ja tosiaan käytän äänenkäsittelyohjelmaa, joten varmasti tulee tehoillekin käyttö. Jos oot uusi, niin mä oon Raitio Johannes, muusikko, ja tää on Outonutti-kanava. Oikeasti mä halusin antaa tällä videolla teille semmoisen rehellisen kuvan, että minkälainen tämä kone on semmoisessa normaalikäytössä. Koska loppujen lopuksi teistä suurin osa kumminkin tulee käyttää tätä todennäköisesti semi-normaalisti, ettei tarvitse tavallaan mitään semmoista superraskasta, kuten esimerkiksi jotain ihan älyttömiä, että käyttää tavallaan monta ohjelmaa yhtä aikaa, että siellä on Photoshopia ja siellä on Pro Toolsit ja kaiken maailman muut tämmöiset raskaat, esimerkiksi vaikka 3D-mallinnusohjelmat tai muut käytössä. Tästä vaan. Ups. Oi. Aina on laittanut tämän kiiltäväksi tämän Apple-logo. Laitaas toi vähäksi aikaa sivuun. Siis toi on vähän niin kuin joku peili. Sitten näkee itteensä. Aika jännä. Avataas tää. Tässä on tosiaan 14-tuumainen näyttö ja mä ostin tämän kaikkein ikään kuin tämän kaikkein halvimman mallin tästä. Ja siltikin tämän lähtöhinta. Ai, tää käynnistyi saman tien. Aika makeasti suunniteltu, että tää starttaa niinku välittömästi ja pääsee käyttämään saman tien, joka on kyllä tietysti hyvä homma, ettei tarvi paljon ihmetellä. Täytyy sanoa, että ensivaikutelma, että näyttö on aivan älyttömän hyvän näköinen ja muutenkin tää tuntuu sillä lailla jämerältä. Mä voisin itse asiassa laittaa teille tiedot, speksit, että mikä tää kyseinen kone, minkä mä ostin, niin millä paljonko RAMia, paljonko SSDtä ja niin edespäin, saatte katsoa. Mutta mä halusin kiinnittää enemmän näihin ulkoisiin hommiin tässä vaiheessa huomioon. Kauheasti lueskelin, että tässä on aivan järjettömän hyvät kaiuttimet, ihan tajuton näyttö. Oikeastaan kaikki, mitä tässä pystyy olemaan, niin tämä on erittäin tehokas ja aivan supernopea ilmeisesti. Ihan nopeimpia läppäreitä, mitä tällä hetkellä myydään. Ja mä otin itse asiassa tämän nyt vaan sillä M1 Pro-sirulla ja siinä olisi saanut vielä sillä M1 Max-sirulla, joka olisi ollut sitten vielä nopeampi tästä. Tässä on liitäntöjä kaksi näköjään. Thunderbolt 4, kuulokeliitäntä, MagSafe taas takaisin ilmeisesti, on ollut pois muutamia vuosia. Sitten täällä on toisella puolella, tuossa on HDMI, taas yksi Thunderbolt 4 ja hei, SSD-kortin lukija. Siitä pienet plussat. Varsinkin näille, jotka tekee videoita, niin kuten meikäläinen, niin toi on älyttömän hyvä. Muuten tämä niin kuin tuntuu jämäkältä. Tämä näyttö näyttää aivan sairaan hyvältä. Ja kaiken kaikkiaan näppäimistö tausta on musta, joka on aika makea. Tämä on yllättävän iso tämä hiiren kosketusalue. Hei, yksi ominaisuus, mikä on älyttömän hyvä. HD-tasoinen kamera. Mun käytössä siitä on hyötyä, koska mä saatan opettaa sun muuta niin videon välityksellä, niin mä uskon, että nämä kaiuttimet ja se mikrofoni, mikä tässä on, niin, tai mikrofonit, ilmeisesti tässä on moniakin, niin on sen verran laadukkaita, että mä en tavallaan tarvitse todennäköisesti ulkosta erillistä mikrofonia, vaan mä pystyn, enkä ulkosta erillistä kameraakaan, koska ilmeisesti hyvä kuvanlaatu, sekin pitää sitten testata. Mutta näillä eväksillä tämä on unboxattu. Tuossa olisi vielä toi laatikkokin, mutta eipä täällä kummempia tule muuta kuin latauskaapeli. Mitäs täällä on? Tässä on tämmöinen kiva pikku luukku. No siellä on sitten
laturi ja muuntaja. Siinäpä se. Tehdään niin, että mä käytän tätä konetta nyt viikon verran ja leikkaan suoraan teille tähän videoon vielä. Siihen kohtaan, kun mä oon käyttänyt tätä viikon, kokeillut, miltä tää tuntuu mun äänenkäsittelyohjelman kanssa, joka on siis Logic, myös kuvankäsittelyohjelma ja videoiden editointiohjelman kanssa. Eli mä kuormin tätä konetta aika paljon ton viikon aikana. Ja mä annan teille rehellisen mielipiteen, että toimiiko se oikeasti kunnolla silloin, kun sen kuuluisi. Tarviiko kenties isompaa konetta? Ja kannattaako tuommoista koneesta maksaa 2450 vai pitäisikö oikeasti kerralla sitten päivittää ikään kuin siihen Max-siruseen MacBook Prohon? Mutta näihin kaikkiin vastaukset ihan kohta, joten cut. Nyt on omenahajuinen alkuhuuma hälvennyt ja se on aina kun saa näitä uusia laitteita, niin näistä on niin innoissaan. Mutta nyt mä pystyn antaa teille tavallaan tämmöisen realistisen mielipiteen siitä, millä lailla tämä toimi mun käyttötarkoituksissa. Ja mä tosiaan viikon aikana käytin jonkin verran äänenkäsittelyohjelmaa Logicia ja sitten mä käytin kuvankäsittelyohjelmia ja myöskin editoin videoita, joten käyttöä tuli. Lähdetään siitä ensinnäkin, että mä huomasin paljon hyviä juttuja, mutta myös huonojakin juttuja ja jopa erittäin huonoja juttuja, mutta niistä myöhemmin. Lähdetään vaikka ensin näistä hyvistä jutusta liikenteeseen. Mä viikko sitten mainittiin sitä näytöstä ja mä oon edelleen sitä mieltä, että se on yksi tämän läppärin parhaista jutuista ominaisuuksista. Toi näyttö on aivan hullu hyvä. Se näyttää hyvältä, värit tulee esille. Katot ihan peruskäytössä jotain YouTube-videoita tai selaat nettiä, niin asiat popsahtelee ikään kuin esille, koska se musta on jotenkin niin mustaa. Ja sitten tässä on 120 Hz paneeli, joka tekee sen aika smoothiksen liikkuvan kuva. Ja siitä ei oikeastaan mitään valittamista muuta kuin, että joka kerralla kun sen aukaisee, niin hämmästyy, että oho, ai niin se oli näin hyvä. Joten se oli ehdoton plussa. Sitten toinen, että näppäimistö on hyvä. Sillä on hyvä kirjoittaa. Se on, ei tavallaan mikään semmoinen, ei siinä niin kuin mitään erikoista, mutta mä huomaan, että mä pystyn kirjoittamaan sillä nopeammin. Ja siinä ei ole tavallaan mitään liian vähän tai liikaa. Sitten niihin kaiuttimiin, ne kuulostaa hyvältä tällä koneella. Niissä on kaikki oikeastaan tasapainossa ja niillä on aivan selkeä ero siihen, kun kuuntelet 2014 vuoden Macillä ja ylläri ylläri tällä Macillä, niin on huomattavasti paljon parempi äänenlaatu. Ja ne on tosi niin kuin ilo kuunnella. Ei tavallaan välillä jaksaisi pistää luureja päähän tai nappikuulokkeita, millä mä yleensä katsoin jotain videoita, vaan mä vaan kuuntelen näillä kaiuttimilla, koska ne on niin hyvin tasapainossa. Sitten tämän koneen tehot. Mä käytin äänenkäsittelyohjelman Logicia, jota tää pyöritti aivan vaivatta, niin kuin paljon, sanotaanko paljon plukareita. Mä testasin ja yritin tavallaan ajaa sitä semmoiseen ääriasemaan ja kyykyttää sitä, mutta kyllä aika paljon sai tehdä. Ei se niin kuin mikään mahdoton temppu todellakaan ollut, ettei ei tää mikään semmoinen aivan superjyrä ollut, mutta kyllä sanotaanko, että paljon sai tehdä ennen kuin ikään kuin se CPU-arvo meni sillä tavalla, että tämä kone kyykkäs. Ja mitä tuli kuvan käsittelyyn, kaikki toimi moitteetta, ei mitään valittamista. Kuvat siirtyi, latautui, kaikki hyvin. Sitten videoeditointi, mikä on tavallaan kaikkein raskaanta ehkä tälle koneelle. Mun käyttö tosiaan videoeditoinnissa on aika pientä loppujen lopuksi, että mä editoin vaan näitä videoita ja tavallaan päällekkäisiä kuvia ei ole kauheasti ja prosessointia ei ole hirveästi. Ja tämä suoriutui niistä täysin moitteetta. Latausajat oli pieniä. Ja siis huomattavasti paljon pienempiä, ihan oikeasti. Ja kaikki tavallaan toimi smoothisti ja kerrankin mä pystyin laittamaan vähän efektiäkin jopa juttuihin ja ei heti tullut rantapalloa. Mä olen erittäin tyytyväinen. Siinä oli muutama semmoinen positiivinen asia, mikä ikään kuin popahti esille, mitä toisaalta kyllä osasi odottaakin. Mutta sitten tässä oli muutama semmoinen juttu, mitä mä en osannut odottaa. Muun muassa mun äänenkäsittelyohjelmassa Logicissa, siinä on semmoisia liitännäisiä plukareita, eli tämmöisiä työkaluja, millä pystyy käsittelemään ääntä. Tiettyjen valmistajien plukarit ei auennut ollenkaan. Se varmaan johtuu tästä M1-sirusta, mitä mä lueskelin, ehkä. Ja ne tavallaan ne plukarin kehittäjät ei ole saanut niitä yhteensopiviksi senkaan vielä. Ehkä jossain tulevassa päivityksessä joskus, mutta sä maksat koneesta ensin sen melkein 2,5 tonnia. Ja
tavallaan nostanut sen äänenkäsittelyyn. Ja sit sä et pysty käsittelemään tietyllä työkaluilla sitä ääntä. Sitten yksi juttu, mikä mä sain tällä koneella yhtäkkiä tapahtuun, on se, että tää kone pikkusen jääty. Sillä että se ikään kuin friissas, mutta ääni kuuluu. Tämä tapahtuu silloin, kun mä kattelin jotain YouTube-videoa. Ja totta kai tämmönen ongelma yleensä johtuu netistä. Mutta mun tuo aikaisemman koneen kaa ja sama netti ei ikinä mitään ongelmia. Tän kaa mä saan sen tapahtuun useasti. Ja niin, että se tavallaan kuuluu ääni, mutta se kuva friissaa hetkeksi aikaa. Sitten se ottaa sen kiinni. Sama homma tapahtui myös, kun mä käytin Logicia. Se ikään kuin friissasi hetkeksi aikaa. Ei mitään rantapalloa, ei mitään, vaan sitten se taas lähti uudestaan käyntiin. Mä jäin vaan miettimään, että mikähän toi on. Se voi olla tosin, että se on mun netti tai onko se kone vai onko tää mun yksilö. Enpä tiedä, outo. Kaiken kaikkiaan, jos mä tän jollain lailla nyt lähtisin summaan tästä, niin jos sä ajattelit hommata läppäriä ja sulla on tarvetta ääneen, kuvaan tai videokuvaan, niin kyllä mä suosittelisin tsekkaan tän, koska jos sä mietit niitä aikaisempia malleja, tässä on aika paljon kumminkin tullut uudistuksia. Mä luulen, että Mac on nyt tehnyt niin kuin oikeasti niin nopean siru, että mä en tiedä, tarvitsä tän nopeampaa oikein mihinkään. No, voihan tietysti olla, että tosi raskasta käyttöä, jos on, niin sitten tarvii, mutta jos sulla tavallaan on tämmöistä peruskuvan käsittelyä, että sä käytä montaa ohjelmaa yhtäaikaisesti, niin tällä kaikkein halvimmallakin MacBook Pro-mallilla, niin mä luulen, että sä pärjäät ihan hyvin. Kyllä mä suosittelisin kattoon tätä ja harkitseen tämän ostamista tai päivittämistä, jos sulla semmoiseen on tarve. Kiitos kun katsoit tämän videon. Toivottavasti saat ehkä tästä irti tai päätöksiä, että haluatko tollaisen hommata vai ei. Jos haluat vielä kysyä jotain, niin ilman muuta kommenttikenttää viestiä vaan. Pistä peukkua ja tilaa kanava. Kaikkea semmoista hyvää ja ei muuta kuin nähdään. Moikka!